Erän toinen. No miksei? Carl Robert Reinike, Vantaan moottorikerho, Honda, Manninen Honda. Ja hyvät naiset ja herrat, MX1 kauden avauserän voittaja Erkki Kahro, Erkki Honda. Ja Arai Holshot Award kiinnityksen kauden ensimmäisestä erästä sen otti Mauno Hermunen. Okay, our first race winner, Erkki Kahro from Estonia. You haven't been here. You haven't been racing here in Finland in years. Where have you been all this time? I've been everywhere pretty much. It's like finding my place where I can go, you know, and make a living out of racing, you know, just trying to find the competition and series where I belong. But it hasn't happened yet. I've had so many troubles and injuries and everything in a row, so I'm back here, and next time I will be speaking Finnish again. I don't forget it anymore. Okay. Do you have now plans to race all the series here in Finland? I'm not sure yet. I need to see how I'm gonna get back to speed and how my condition is for the whole season. And right now I'm just getting back from my collarbone injury, which I had like 4.5 weeks ago. So just see how the speed is, and then we'll find the series. Okay, but I guess you want to win your second Finnish championship in motocross races also. Of course, I haven't had the MX1 championship yet. So if everything clashes and everything goes to the plan, maybe I can do all the races and get the Finnish MX1 title as well. Okei, näin Erkki Kahro tosiaan muutaman vuoden takana MX2 Suomen mestari. Nähtäväksi jää, nähdäänkö mies sitten muissa SM-sarjan kisoissa. Tähän mennessä nähdy, mä voisin sanoa, että toivottavasti. Robi Reinike, minkälainen fiilis kauden avauserästä? Ihan ok, meni vähän paremmin ainakin startit nyt ja ollaan reenattu näitä startteja aika paljon tälle kaudelle ja eräkin oli ihan ok, mutta puolesta välissä kytkin lakkas toimimasta, että se otti vähän vauhtia pois. Yritetään saada se kytkin toimimaan ja varmaan toinen eri samalla lailla sitten vetää. Muuten ihan hyvä. Ok, no ilman tuossa pääski sitten toi Erkki siinä pikkasen karkuun siinä erän lopussa. Sä teit viime vuonna siellä joukkuekisoissa ihan hirveen rakettinousun tänne niin kuin ihan Suomi Motocrossin kärkeen. Oliko se sulle yllätys niin kuin silloin se viime syksynä, että sä pomppaat niin kuin kertaheitolla yleisen tason kärkeen? En mä tuohon nyt osaa mitenkään vastata. Pikkasen oli yllätys, pikkasen ei taas, et ei siellä niinku, ainakin siinä joukkuekisassa ei ollut kaikki paikalla, ketkä oli SM:ssä kauteen aikana, et en mä nyt osaa kommentoida et on nyt vähän treenattu siihen sen eteen ja kyllä se treeni tuottaa tulosta. Niin, se tuottaa tulosta. Kakkospaikka tosi kovat seurassa kauden avausassa meressä. Joni Roos, mielenkiintoinen kilpailuerän takana. Näytti vähän siltä, että alkuun siinä konkari vähän katteli siellä jossain 10 sijan paikkeilla ja sitten päätettiin ruveta ajaa. Joo, yllättävän siitäkin siinä mallissa taisteli muutaman kierroksen ja katteli vähän mistä se ajelee ja katteli, että Toni ja Mauno ja Teemo ja kumpparit oli siellä edessä ja joku katteli poikien linjoja siinä ja mä en oo todellakaan niinku tämän porukan edes 20 kovakuntoisimman joukossa, että kyllä mä nyt ihmettelin, että rata ei ollut pahan pattinen edes ja pojat puutu siinä vartin jälkeen noin pahasti jo. Niin siinä ihan oma ajo ajeli ja siitä vain hyvät ohitusputkat ja mikä sitä on parempaa, en olisi kyllä uskonut, että menee näinkin hyvin täällä nyt tässä sekaserässä, mutta eli Väärävulla tosissaan on varmaan 2 kertaa vähemmän kuin ennen viime kautta, niin
Mutta ei tossa mitään. Koitetaan tokossa tässä ottaa vähän parempi startti, niin pääsee heti ajelemaan rennosti siinä, ei tarvitse ohitella niin paljon. Joo, sulla on kyllä tästä kolmikosta, tästä SM Motocross-kisoista ja tästä sarjasta niin kuin ehdottomasti kokemusta. Sulla on varmaan itsellä kokemusta vissiin, leikkaisit karkeasti SM-kisoista 3 kertaa enemmän kuin näillä 2 herralla yhteensä. Jotenkin tuo näyttää, että nyt on oikeesti laaja ja kova taso MX1 kärjessä. Ilmeisesti en ole ajatukseni kanssa ihan yksin. Joo, et oo tosissaan. Et siinä on Reinike on nuori nälkäinen kaveri ja sitten sieltä tuli vanhoja konkareita Koskela ja Eeriks oli takaisin milloin kanssa ihan yhtä kova kokemus Tonilla muutama vuosi vielä enemmän ja Mauno on varmasti kovempi kuin viime vuonna ja kyllä siellä on ehdottomasti kovia kavereita nyt paljon, että siinä on sellainen 10 skaala, ketä 10 kuskista niin oikeastaan jokainen pystyy hyvänä päivänä voittaa erän, niin varmasti tulee mielenkiintoinen kausi. Kyllä, kiitoksia hyvät herrat, ei muuta kuin tsemppiä.